Moikka! Mä oon Kirsi Okodeelta. Tuu mun mukaan tutustumaan Oulun Ritametsän 21,5-neliöiseen yksiöön. Tähän kompaktiin yksiöön on saatu mahtumaan kaikki tarpeellinen asumiseen. Lattia on puunväristä laminaattia ja seinät ovat maalattu valkoiseksi. Keittiöstä löydät tiskikoneen, lattialieden, jääkaapin pakastinlokerolla sekä tilavarauksen mikroaaltouunille. Lasitettu parveke tuo mukavasti lisätilaa. Eteisestä löytyy säilytystilaa kahden hyllykaapin verran sekä myöskin siivouskaappi. Kylpyhuoneessa yhden seinän laatat ovat tummemmat, tuoden lisätunnelmaa. Tänne saat mahtumaan jopa sivusta täytettävän pyykinpesukoneen. Jos tämä vaikutti sopivalta kodilta just sulle, vara verkossa ja muuta Ritametsään.